Meidän tehtävänämme on tehostaa yrityksesi näkyvyyttä Google-hauissa. Yritysprofiilin tiimi esittää käytännössä, miten parannat näkyvyyttäsi vaivattomasti ja edullisesti Googlen hakutuloksissa. Kuluttajat ja yritykset etsivät nykyään lähes poikkeuksetta tarvitsemia tietoja, tuotteita ja palveluita ensimmäiseksi internetistä. Siksi tuotteita ja palveluita myyvien ja tuottavien yritysten helppo ja edullinen tapa tulla löydetyksi on omistaa Google-profiili, joka ohjaa käyttäjät yrityksellesi. Valtaosa hauista, eli yli 90%, tapahtuu Googlen kautta. Siksi on tärkeää, että Googlelle kerrotaan, että yrityksesi on olemassa. Tällä tavalla näkyy Pretty in Ink-tatuoja mobiililaitteessa. Voit heti soittaa ja varata ajan, tallentaa tulevaisuutta varten, avata Pretty in Inkin kotisivun tai käynnistää navigoinnin käyntiosoitteeseen. Kaikki yhdellä painalluksella. Osoite ja aukioloaika näkyvät myös saman tien. Helppokäyttöisyys ja nopeus ovat nykyaikaa, jota kaikki asiakkaat arvostavat. Samalla tavalla saamme helpotettua sinun yrityksesi löydettävyyttä ja rakennettua liiketoiminnallesi lisäarvoa. Huomattava osa kaikista hauista tehdään nykyään mobiililaitteilla, joiden käytettävyyttä Google on ollut vahvasti mukana kehittämässä. Yritykset haluavat, että Google esittää ensimmäisenä oman yrityksen, ja jotta se voidaan toteuttaa, pitää ensin esitellä yritys Googlelle. Me esittelemme yrityksesi Googlelle, ja näin voit osoittaa yrityksesi osaamisen Googlen eri palveluissa. Nykyään haun pitää olla relevantti, osuva, yhdistävä ja saada ihmiset toimimaan oikealla tavalla. Haluamme yhdessä Googlen ja sinun kanssasi varmistaa, että toteutus on asianmukaista, näyttävää, toimivaa ja tuottavaa. Parasta asiakaspalvelua on tarjota käyttäjäystävällisiä ratkaisuja. Aikaisemmin mainitsemani mobiililaiteratkaisumme tarjoaa käytännölliset toiminnot yrityksellesi. Kun haun tekee mobiililaitteella, yrityksesi profiili tulee esiin ja pikapainikkeilla asiakas voi yhdellä painalluksella soittaa, saada reittiohjeet, siirtyä suoraan navigointiin tai avata kotisivusi. Yrityksesi osoite ja aukioloajat näkyvät myös heti. Tämä tuo palvelunne helpommin asiakkaan saataville. On myös tärkeää, että yritystäsi esitetään näyttävästi. Nyt voimme yhdellä haulla saada yrityksesi tärkeimmät tiedot esiin helposti ja näyttävästi. Myös sinun yrityksesi haluaa varmasti tarjota tällaista palvelua asiakkailleen, eikö vain? On hyvä idea kertoa Googlelle, että yrityksesi on olemassa ja mitä palvelua se tuottaa ja tarjoaa. Näin Google osaa tuoda sen esille, kun tarjoamaanne palvelua haetaan. Tähän Google nimenomaan on tarkoitettu. Google itse päättää miten, milloin ja missä yrityksesi tuodaan esiin. Me olemme erikoistuneet juuri siihen, että saamme sinulle parhaan mahdollisen näkyvyyden, näyttävän profiloinnin ja asianmukaiset hakutulokset. Vaikka Google antaa prosentuaalisen laatuluokituksen yrityksille, todellinen arvosana annetaan monien mittarien perusteella ja näkyvyyttä niiden mukaan. Tehostamme yrityksesi löydettävyyttä yhteistyössä kanssasi. Google-profiili on itse kehittämämme tuotekokonaisuus, jolle Googlella ei ole ollut omaa nimikettä. Haemme aina kaikin puolin parasta mahdollista laatuluokitusta ja arvosanaa Googlelta, jotta yrityksesi sijoittuu paremmin hakutuloksissa. Tuotamme palvelun nopeasti ja mahdollisimman pienellä vaivalla sinulle. Edustajamme kertovat sinulle palvelusta ja palvelun tärkeydestä. Tuotantosoiton tai sähköpostin yhteydessä keräämme tarvittavat tiedot yrityksestäsi. Tärkeimmät tiedot Google-profiilin luomiseen ovat löydettävyys, yhteystiedot, käyntiosoite, kotisivut, kuvat ja yritysesittely. Sen jälkeen yrityksesi tiedot löytyvät sekä mobiililaitteilla että tietokoneilla.